enää hiljaista toimintaa. Meitä on täällä nytkin lähemmäs 1000 ihmistä vastustamassa tätä TTIP:tä. Siitä on ollut hyvin paljon kirjoituksia lehdessä niin edelleen. Edelleenkään me ei saada tietää tästä TTIP-sopimuksesta kaikkea, mitä me halutaan. Meidän MEPit Euroopassa ei pääse tähän tietoon käsiksi, mutta 600 yrityksien lobbaria kyllä pääsee, ja he on päässyt sitä myös muotoilemaan. Tämä on piraattipuolueen mielestä jo niin kuin tarpeeksi vahva syy vastustaa ihan koko sopimusta. Akta kaatu salailun takia ja semmoisen ylimielisen korporaatiovallan takia, jotka on pimittänyt kaiken tiedon meiltä, kansalaisilta ja meidän edustajilta. Ja tämä on nyt tämä meidän hetki kaataa myöskin tämä vapaakauppasopimus, jolla oikeasti kaupataan meidän oikeudet eniten tarjoavalle. Kiitos. Donald. Hyvä.